Pallo boksiin. Mustonen. Suvala. Laita sisään. Ei! Siihen ei pääse aivan grönjalkoinen väliin. Pallo kulmalipulle uudemman kerran. Nopeasti Eero Paukku laitassa liikkeelle. Siitä lähteelle ja aika korkeana Suvala. Suvala siellä! Saika Paaviainen! Iskee Santan kakkoseen! Jaakko Paaviainen! Iskee Santan kakkoseen! Jaakko Paaviainen! Iskee Santan kakkoseen! Peli on pelattu! 94 minuuttia! Kolmasta viimeinen tilanne! Jaakko Paavilainen iskee Santan 1-0 johtoon! Ja iskee Santan kakkoseen! Voi herra jumala tätä jännityksen riemua!